Eli jes, tosiaan mun nimi on Akseli Äijälä ja mä oon Tenesterin toimitusjohtaja ja perustaja. Tässä videossa me tullaan käymään Riku Tursa Tattula Tampereella, joka on meidän asiakas ollut noin 6 kuukautta. Käydään kuvaamassa niille tämmönen pienimuotoinen referenssivideo, keskustellaan pikkasen tulevasta ja sit samalla käydään tuloksia läpi, että mitä ollaan tehty. Niin kuin tässä huomaatte, niin meillä on rutkasti tilaa. Voimme tehdä oikeastaan mitä haluamme. Ja kaikille, jotka tykkäävät matkustamisesta, niin suosittelen, että kannattaa ostaa koko vaunu. Tämä parantaa huomattavasti teidän omaa keskittymiskykyä ja saatte vapauden oikeastaan kaikelle. Tervetuloa seuraamaan videota ja tykätkää videosta ja tehkää mitä haluatte. Welcome! Paljon suurin piirtein maksaa. No niin, mennään ties. Ei mitään kiirettä, tai siis niin nimenomaan meillä on kiire, mutta... Mä oon Riku Valli, Studio Riku Tursan omistaja ja perustaja, ja mä teen tatuointeja työkseni ja kyseessä on yksityinen tatuointistudio. Tällä hetkellä ilmeisesti Suomen suurin sellainen. Lähtötilanne ennen kuin me ruvettiin tekemään Tenesterin kanssa yhteistyötä oli sellainen, että meillä taisi olla 5 artistia, oltiin just muutettu uusiin tiloihin, lisää artisteja oli tulossa ja me tarvittiin kipeästi myyntiä. Eli sanotaan, että myynti takkus ihan näin suomeksi. Lähdettiin tekemään duunia ja homma lähti saman tien tosi hyvin rullaamaan. Eli ihan ekasta päivästä alkaen meillä alkoi sähköpostilaatikko täyttymään. Ja sanotaan, että tolleen liikevaihdollisesti me hypättiin silleen jostain 30 tonnista 60 tonniin ihan silleen kuukaudessa. Eli tuplattiin liikevaihtoa niin kuin melkein välittömästi. Ja tämä on tässä nyt jatkunut oikeastaan sen aikaa, kun me ollaan yhteistyötä tehty. Eli tämä on tälleen yrittäjän näkökulmasta tosi ihana tilanne, kun ei tavallaan tarvitse käydä sitä jokapäiväistä kamppailua tälleen yksittäisistä asiakkaista. Eli periaatteessa niin kun rahalla voi suoraan vaikuttaa siihen, että paljonko asiakkaita sä saat itsellesi. Eli kaikki tavoitteet, mitä me ollaan yhdessä puhuttu ja tehty, on, voisi sanoa, että moninkertaisesti ylittynyt. Eli täytyy sanoa, että en kyllä olisi pystynyt ikinä kuvittelemaankaan tällaisia tuloksia, mitä ollaan saatu. Ja tilanne tällä hetkellä on se, että nyt etsitään sitä sweet spottia, että mikä on meille hyvä budjetti, millä me saataisiin optimaalinen määrä asiakkaita, koska siinä on myös tullut tämmöinen ongelma, että jos meille tulee liikaa asiakkaita, niin me ei vaan pysty käsittelemään semmoista määrää. Eli erittäin positiivinen ongelma tälleen yrittäjän näkökulmasta jälleen, mutta tällaistakin voi sattua. Voisin sanoa tälleen lonkalta heittää, että tässä, mitä se on, vähän alle puolen vuoden aikana noin 150 tonnia liikevaihtoa on tullut varmasti niin kuin lisää. Et uskoisin, että olisi ollut aika muista takkuamista ilman Tenesterin apua tässä. Joo, eli tosiaan koko se aika, kun ollaan Akselin kanssa tehty yhteistyötä, niin on ollut todella tyytyväinen. Siis kommunikaatio toimii, kaikki lupaukset pidetään ja jopa ylitetään, ja mulla ei ole mitään pahaa sanottavaa, päinvastoin, että jos olet semmoisessa vaiheessa, että sä vielä mietit sitä, että lähdetkö tekemään heidän kanssaan yhteistyötä, niin ainakin mun kokemukseni perusteella voin kyllä ihan puhtaasti sanoa syvältä sydämestäni, että kyllä kannattaa. Voin suositella, et kadu. Niin siihen sellainen softa, niin kun joku ottaa, joku tykkää siitä, tai pistää teille viestin, tai aloittaa seuraa teitä Instagramissa, niin sieltä lähtee automaattisesti semmonen niin videon hinta. Hei, mä näen, että sä tykkäsit meidän jutusta, kiinnostaisiko meidän juttu, kiinnostaisiko tämmöinen tehdään, kiinnostaisiko tatskan ottaminen, tämmönen näin suora video niille hetken päästä. Sitten jos sä vastaa sen, niin oikeasti ilmatteeksi video. Joo. 32, 26. Mä oon 17. Tää? Joo. Ootko oikeesti? Joo. Herranen. Mä olin kuullut itseasiassa. Mä olin 17, mutta saatiin asiat. No hyvä. Sä oot miljonääri varmaan sitä. Parikymppisiä. Ei, mutta sitä mä mietin, kun mä en monelle asiakkaalle sitä niin sanoa, koska mä silloin silleen, että 17, et sä voi tehdä mitään tollaista. No just nimenomaan tässä. Sä pystyt tekemään sitä just sen takia. Jep. Yritäpä 40 lähteä kylmiltään vetää tuommoista samanlaista juttua, niin on ihan pikkusen tahmeempaa. Teikai, hei, tästä on erittäin hyvä lähteä jatkaa. Kyllä. Joo, Akseli, hei. Mitä me tehdään? Tatuointistudio oli 150 tonnia ja nyt me mennään syömään 17-vuotiaana. Ai, natsa. Hei, mahtavaa, jos pääsit loppuun asti. Jos sua kiinnostaa, miten mä teen satoja tuhansia euroja kuukaudessa mun asiakkaille myyntiin ihan simpeleillä strategioilla, niin ota tää tili seurantaan ja katsotaan, mitä mä tulevaisuudessa keksin. Kiitos.